äkillinen tuo Jumala on. Kun kiertelen tuolla koulussa, niin hän saattaa panna jonkun lukiolaistytön käden nousee korkealle. Ja kun kysyn, mitä sä haluat, niin mä haluan tulla uskoon. Minä haluan pelastua. Mikä sen saa aikaa? Sama asia, mikä on sinun sisimmässäsi jäytänyt, kun Jumala on laittanut sinne oman henkensä, joka kaipaa takaisin Jumalan yhteyteen. Minulle kävi erittäin onnellisesti. Olin Kauhajoella edellä tanssipaikalla vaimoni kanssa, niin korjaan, vaimoni ei ollut silloin siellä. Mutta olin tanssipaikalla ja pikkasen maistissa, niin kuin tiedätte, että tuollainen henkilö on. Eikös Jumala lähetä sinne kolme nuorta? Kolme helluntaiseurakuntaan kuuluvaa nuorta. Ja minä olin ensimmäinen, jolle he sanoivat, että tiedätkö, että joku rakastaa sinua. Minä nostin tämän käteni tällä tavalla ylös, laitoin siellä nyrkkiä, toin näiden nuorten eteen ja sanoin, että tuossa on teidän Jumalanne. Tyhjän saa pyytämätäni, koska minulla ei ollut Jumalaa. Mutta annapa olla, kun Jumala antoi mennä nenään tuonne maata kohti yhä syvemmälti. Vuonna 1956 menin polvilleni metsässä ja siellä sanoin, oletko sinä Jumala olemassa? Jos olet, anna minulle sitä, mitä niillä kolmella nuorella oli. Huomaatko? Heidän silmiensä säihke, heidän katseensa rauhallisuus. Kaikki todisti, että jotakin he ovat löytäneet. Ja minun täytyisi löytää tuo sama. Vuosi tuon ensimmäisen polville menoni jälkeen, vuosi myöhemmin, minäkin olen polvillani. Ja silmänräpäyksessä alkoholisti vapautui alkoholin käytöstä. Sinne jäi tupakit, sinne jäi kirosanat, sinne jäi tanssit. Niin, sinne jäi kaikki se entinen ja uusi tuli tilalle. Kaksi päivää myöhemmin nostin elämäni ensimmäisen Uuden testamentin. Sitä kannoin tässä rintataskussani ja iloitsin ja luin. Ja tämä sama Jeesus on täällä Porissa. Kun valmistelin edes sunnuntai, vaan seuraavan sunnuntain eläisen Jumalan palvelukseen saarnaa, joka on siitä naisesta, jonka kirjanoppineet ja fariseukset otti kiinni ja toi Jeesuksen eteen kivitettäväksi. Hän oli saatu kiinni itse teosta eli aviorikosta tekemästä. Niin tuota tekstiä lukiessani ja valmistellessani sitä ajattelin, miten onnellinen tilanne, eikö totta? Nainen tiesi sen, että nyt ensimmäinen kivi pian lentää ja sen takia, että mä oon huorintekijä, niin mä kivitetään. Sehän oli Mooseksen käsky. Hän seisoo siinä Jeesuksen edessä, maailman kuninkaan ja ruhtinaan ja voittajan edessä. Ja syyttäjät syyttää. Mitäs teet? Kivityskäsky kuuluu. Ja Jeesus ihan yksinkertaisesti osoittaa sen, mikä meidänkin tulisi tietää, että ei maailmassa ole yhtään synnitöntä ihmistä. Ei edes tässä Eetun aukiolla, ei tämän äänen sisäpuolella eikä ulkopuolella, vaan kun Pyhä Henki tulee, niin kaikki me olemme polvillamme tuolla kentällä tai lattialla ja me huudamme, Jumala, armahda minua. Tuo nainen ei osannut edes sitä. Ja kuitenkin hän saa lähteä tuosta hetkestä armahdettuna. Uuden elämän valtaamana
kun Jeesus sanoi hänelle, en minäkään sinua.